Mitä seisominen minulle tarkoittaa? Mikä on seisomateline? Mikä on seisoma pyörätuoli? Seisominen tarkoittaa mulle 2 kertaa viikossa seisomista seisoma pyörätuolissa. Eli seisoma pyörätuolin ansiosta mä pystyn seisomaan 2 kertaa viikossa 20 minuuttia, joka on siis mun tavoite, että 2 kertaa viikossa 20 minuuttia seisoisin seisoma pyörätuolissa. Ja vielä yli vuosi sitten seisominen oli mulle painajainen. Siis mua ahdisti niin paljon, mua pelotti niin paljon, mä itkin melkein joka kerta, kun mä menin seisomaan seisomatelineeseen. Noin vuosi sitten mulla oli vielä seisomateline. Mä en todellakaan seisonut siinä edes kerran viikossa. Ja fakta on se, että mä en seisonut välillä 3 kuukauteen seisomatelineessä, koska mua ahdisti se niin paljon. Mä itkin melkein joka ikinen kerta, kun mä menin seisomaan, koska mua ahdisti se niin paljon. Ja mua pelotti, että paniikkikohtaus uusiutuu, koska mä oon saanut muutaman kerran paniikkikohtauksen seisomatelineessä. Ja seisomateline tosiaan oli siis viallinen. Sen takia seisomatelineen taakse piti laittaa tuki, että se seisomateline nousee tarpeeksi suoraan asentoon, että mä saan siitä maksimaalisen hyödyn ja että mun kannattaa oikeasti seistä siinä. Niin sen takia sinne piti laittaa taakse sellainen mun kävelykeppi, joka sitten nosti sitä seisomatelinettä oikeaan asentoon, että mä pystyn seisomaan siinä. Tässä te näette, että minkälainen se on ja missä mä siinä seison ja miten mä seison. Mut siis nostettiin joka kerta siihen seisomaan, koska mä en todellakaan itse olisi pystynyt siihen. Seisomapyörätuolin mä onneksi sain sitten. Muistaakseni syyskuussa tulee vuosi seisomapyörätuolin saamisesta. Ja seisomapyörätuolista mä oon erityisen kiitollinen, että mä saan seistä siinä. Koska jos mulla olisi vielä seisomateline, mä en todellakaan seisois siinä enää ikinä, enkä todellakaan suostu seisomaan siinä enää ikinä. Mulla on pakko olla seisomapyörätuoli, koska minä en seisomatelineessä enää seiso. Ja mun mielestä kätevämpi on seisomapyörätuoli. Ja sen on sairaala hyväksynyt ja sen mä oon saanut apuvälinekeskukselta. Ensimmäisen kerran tästä seisomapyörätuolista mä puhuin mun fysioterapeutin kanssa. Ja mun fysioterapeutti oli ehdottomasti sitä mieltä, että olisi tosi hyvä kokeilla sitä. Ja mulle pitäisi tehdä sellainen. Joten mä sitten sain sen. Ja siitä siis mentiin keskustelemaan apuvälinekeskukseen. Ensin laitettiin viesti apuvälinekeskukselle, että onko sellainen mahdollisuus saada se. Mä olin siis nähnyt YouTubessa sellaisen videon, missä nainen nousee seisomaan seisomapyörätuolilla, koska hän ei pysty muuten seisomaan ja hoitamaan itse kotiaskareita. Eli tämä nainen käytti seisomapyörätuolia kotiaskareiden hoitamiseen ja ylipäätänsä helpottamaan omaa arkeaan. Ja seisomapyörätuolin ansiosta tämä nainen pystyi asumaan miehensä kanssa kerrostalossa palvelutalon sijaan. Joten tämä oli erittäin hyvä juttu tälle naiselle. Ja tästä videosta mä sitten innostuin ja halusin kokeilla tätä. Ja laitettiin tosiaan apuvälinekeskukselle viestiä, että olisiko tällainen mahdollisuus. Ja siellähän oli, mutta siellä ei ollut tätä sähköistä versiota, mitä täällä naisella oli ollut käytössä. Apuvälinekeskuksella siis oli pelkästään manuaalinen versio tästä seisomapyörätuolista. Ja me mentiin sitten sinne keskustelemaan tästä.
ja lopulta päädyttiin siihen, että tehdään mulle oma seisomapyörätuoli. Ja nimenomaan sellainen, missä ei ole sähköä, eli se on manuaalinen seisomapyörätuoli. Ja se tarkoittaa siis sitä, että minä itse nostan itseni seisomaan, ja tässä näette, miten se onnistuu. Ja siinä on turvavyö, myös sitten jalkatuot, jotka pitää jalkoja paikoillaan, että ne ei lähde pois siitä jalka-alustalta. Ja täytyy myöntää, että mä en edelleenkään pysty seisomaan siinä seisomapyörätuolissa ilman tukea, ilman pelkotilaa. Eli jos ei mulla ole mitään tukea, missä mä voin pitää kiinni esimerkiksi pöytää tai jotain korkeampaa tasoa, mua ahdistaa ja pelottaa silloin, jos mulla ei ole mitään tukea, missä mä voin pitää kiinni. Ja alussa siis mua pelotti se korkein seisoma-asento. Ja mun piti pitää koko ajan jostain kiinni, tai sitten mua ahdisti ja pelotti niin paljon se korkea asento, että mä siis vaadin sitä, että mun on pakko saada pitää jostain kiinni. Mä en voi vaan seistä, mutta se on helpottunut onneksi, ja seisomapyörätuoli ei ole niin ahdistava, ja ei todellakaan niin ahdistava kuin seisoma. Teline, jota mä oon erittäin kiitollinen siitä, että tämä mun seisominen on helpottunut ja siitä on tullut jopa ihan luonteva ja kiva osa tätä arkea. Eli seisomapyörätuolissa mä saatan lukea tai katsoa jotain videota, että se ajatus siitä seisomisesta ei ole niin kauan. Että se ajatus siitä seisomisesta ja siitä seisoma-ajasta ei ole niin paljon läsnä siinä seisomahetkellä. Ja sehän on totta, että ne jalat liikkuu, vaikka siinä on se jalkatuki siinä jalkojen edessä. Ja mullahan liikkuu joka ikinen kerta jalat taaksepäin, kun mä menen siihen seisomaan, jos mä vähänkään jännitän sitä, että pysyykö ne jalat paikoillaan. Ei ole kertaakaan, että ne jalat ei ole liikkunut, joka siis meinaa sitä, että mun vanhemmat joutuu joka ikinen kerta ainakin kerran siirtämään mun jalkoja vähän eteenpäin siinä seisomapyörätuolissa, että se tuntuu mulle kivemmalta seistä siinä. Ja muuten siinä siis ei ole mitään ongelmaa.